Joo, mä tiedän, ei kiinnosta. Ei tällä kertaa, ei kiinnosta, ei kiinnosta. Tässä olisi kyllä tämmönen numero kuin 041. Jos vuokrais sen toimistohuoneen. Toimistohuodon. Niin, 3 tunniksi. Hei! Vanha kundi tuossa taas. Onks vanha jengi kossa taas? Toi on keltainen toi jätkä tosta. Joo. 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 Kundi. Vanha jengi koossa taas, sama epävireinen luora. Vanha jengi koossa taas. Yeah. Yes. Pitkästä aikaa, monta Jätkät vuotta. vetää pitkästä aikaa. Joo, vähän pitkästä aikaa. On vanha jenga koossa taas. Vanha konga taas on rumpu. Vanha kongo. Rumpu. Vanha King Kong koossa taas. Joo, tässä me kuunnellaan, me jammailtiin tänään päivällä Villen kanssa tässä kämpillä.